Давай. Siin ma räägin eesti keeles. See on hankpaa rauat. Praegu on 205. Ma olen teinud 3 trennii. Iga nädala yhden sellisen hankpaari. Ja mulla oli sama 205 3 nädalat takas. Aga oli ne väga pakset oranssit kummit. Eelminen nädala oli rohelliset kummit. Ja nyt siinä on jälleen ohemmat. Sellega on nyt eesmärk saada 3 kordusta. Idea onkin siinä hankvaarissa, että se koko aika kummit lähdet ohemmaksi. Ja lopputen lopuksi teoriassa otat rohkeen siltaa, saat hästi kättetelle ja pääset saamaan paremman kuin se oli vanha ennätys. Au! Pinga sisse. Hop! Perge. Tulee väga hästi kolm. Hop! Ylös, hop, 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 hop! Yllättävät kerkeä.